Morjesta vaan kaikille, se Jane Bloks tässä, tervetuloa Sapuskanurkan pariin. No joo, nyt ollaan päästy muuttamaan tänne uuteen kämppään vihdoin viimein. Nyt on ensimmäinen video sieltä. Ja mun oli alun perin tarkoitus syödä 10 mäkkärin juustohampparia. Mä ostin ne, rupesin kuvaa video, mutta siinä meni kaikki mahdollinen niinku reisille. Joten mä joudun toteamaan, että ei helvetti, että ei tätä videoa ei voi kyllä niin kuin julkaista, että meni sen verran pilalle, että siinä muun muassa kamera kaatui kesken syömiseen ja jouduin mennä hinkkaan sitä, niin siinähän meni sitten jo pelkästään se oli sen verran niin kuin iso juttu, että se meni niin kuin vituiksi koko homma. Niin, mä joudun sitten keksiä jotain muuta, mitä mä voisin tehdä videoksi ja mä sitten päädyin ostamaan chilejä. Mua on pyydetty nyt jonkun verran, että söisin raakoja chilejä. Mulla on täällä ihan perus punaisia habaneeroja. Tää oli jostain, mä ostin Minimanista joku tämmönen rasia. Tässä oli 5 kappaletta sopivasti. Ja espanjalaista laatua. 50 grammaa lukee paketissa, sitten no, nyt sit varmaan joku about 10 grammaa per chili. Ja joo, nää mä ajattelin, että mä söisin nyt kaikki raakana. Ja joo, katsotaan miten käy. Mä en tiedä, että mä ehkä syön nyt nää kaikki, sitten odotellaan 5 minuuttia tai jotakin. Että yritetään olla juomatta maitoa. Tehdään nyt jotenkin sillä tavalla, se on nyt varmaan semmoinen aika hyvä tapa katsoa, että kestääkö poltteen. Habanerossahan on se semmoinen 300 000 skovilleen. Olikohan se nyt 300-320 000 on se haarukka muistaakseni. Eli katsotaan kuinka käy. Voisin näistä irrotella nämä kannat tästä näin. Niin. Pikkusen kuumat. Mulla on vähän semmoinen tunne, että olikohan tämä nyt ihan tyhmä idea. Uhu. Tää kerätään itsensä. Ehkä mä aloitan tämmöstä. Tää oli tää isoin. Ehkä mä otan nyt. Tää on varmaan pieni. Ehkä me kokeillaan tällä ensin, niin saadaan vähän käsitystä. Herra Jumala. Tää ei ollut taas hyvä idea.
niin sitten koitetaan kestää 5 minuuttia. No joo, siinä olisi 5 minuuttia. Ei tämä nyt mikään älyttömän paha ollut, että kyllä tuo pootti, mutta kyllä mä sanoisin, että nyt se on jo niinku pahin ohi. Selvittiin ilman maidonjuontia, se oli hyvä. Mut joo. Tällainen video tällä kertaa. Katsotaan joskus, jos otettaisiin jollain tulisemmalla chillillä sanan tyylinen testi, mutta habanero ainakin oltiin, tai habanero selätettiin nyt ainakin, että se ei ollut liian paha. Ja joo. Jos tykkäsitte videosta, niin heittäkää ihmeessä peukkua. Ja jos olette uusi katsoji kanavalla, niin pistäkää kanavaa tilaukseen. Ihan mukavasti on tullut tässä viimeisen muutaman viikon aikana niin kuin tilaajaa. Niin. Ei muuta kuin kertokaa kaverillekin vaan videoista ja näin poispäin. Ja tossa tosiaan deskissä on linkit. Sieltä löytyy linkit meidän someihin. Instagramia, Twitteriä ja muuta. Ja käykää tsekkaas meikäläisen muutkin kanavat, eli Janek Vlogs, joka on niinku vähän niin mun pääkanava. Siellä on jalkapalloaiheisia videoita, Suomen futismaajoukkueeseen keskittyviä videoita. On myös jotain vanhoja ruokahaasten videoita siellä. Sitten Grunge Finland, siellä on niinku mun musiikkiaiheisia videoita, siellä mä puhun vinyylilevyistä, ne on englanniksi ne videot. Ja sitten on kitarakoveria, akustisia kovereita. Joka tapauksessa musiikkiin keskittyviä videoita. Ja sitten on Janek Höpisee, joka on tämmönen vähän samantyylinen kanava kuin Gunnulla ja Monsterilla toi Paksut Possut tubettaa. Niin käykää ihmeessä tsekkaamassa myös se. Mä yritän nyt saada sinne materiaaliin, nyt kun ollaan saatu tää muuttoalta. Ja näin, niin nyt pääsee vähän paremmin tekemään videoita taas, kun on kunnon paikka. Ja yritetään myös sinne Janek Höpisen kanavalle tehdä kontenttia lisää. Niin saadaan sitä kanavaa kans sitten kasvamaan. Mutta ei mulla sen kummempia tällä kertaa, että kiitos oikein paljon katsomisesta ja katsotaan mitä seuraavalle videolle keksitään. Ja ensi viikonloppuna teille tarjoaa syömisviihdettä sitten Monsteri Jukko. Mutta mä kiitän tämän videon osalta, se on kiitos ja morjens!